Heipä hei, se on kuulkaa sunnuntai ja pistin tuossa monivitamiinin tuonne poretabletin poreilemaan. Nyt ei taas ei meinaa. Ja yritin kastella vähän hiuksia, että ne olisi silloin, että me ollaan kotona tänään, sen on niin väliä, jos on vähän pystyssä. Jep, odotan, että toi tuosta poreilee ja otetaan aamulääkkeet. Ja tänään on suunnitelmissa ja toteutetaankin. Tarvitaan tätä. Mikä toi nyt on? Jes, ilmastointiteippiä. Ja mä korjaan noita mun tuoleja. Mun ruokailupöydän tuoleja vien nyt tässä samalla. Mulla oli siellä pari pyyhettä kuivumassa tuolin selkänojalla. Viedään ne paikalleen. Jep, mulla on tosiaan, mä näytän kohta ne tuolikki, mun täytyy hakea sakset. Tonhan saa kyllä repästyäkin ton ilmastointiteipin, mutta siistimpi on sitten kun leikkaat. Fiskarsin tämmöiset näppärät hyvät sakset. Jep. Mä näytän kohta. Mä nyt nappaan noi lääkkeet teidän kanssa. Pistetään teidät sinne. Lääkkeet on munakupissa. Mulla on aina, siis mulla on dosetti, sit mä kippaan aina seuraavat lääkkeet niinku. Aamulääkkeet on munakupissa ja sitten mulla on iltalääkkeille tämmönen tulitikkulaatikosta rasiasta tehty. Ei niin kuin nyt toimi. Noin. Noniin. Mennään sitten tonne. Mä pistän eri kameran päälle ja näytän teille noi tuolit. Jodii, mulla on tämmösiä tuoleja. Näitä on tässä 4 kappaletta. Ja näähän on niinku, tämä on se alkuperäinen materiaali. Nämä on vanhoja. Näistä on lähtenyt nämä materiaalit kuoriin pois. Istuimet kaikissa on jo vedetty ilmastointiteipillä. Osassa on kahdenlaista teippiä. Kun on niin kuin loppunut rulla ja sitten on ostanut uuden ja se onkin ollut erinäköistä. Selkänojaa on osasta paikannut, osasta ei tarvi. Eli tarkoitus on nyt nämä osat tästä nyt sitten, mä vetäsen ton tosta loppuun. Tuohon mä oon heittänyt ihan, kun mulla yksi tommonen tuoli hajos, niin heitin tohon ton lisäpehmusteeksi. Tämä tuoli ei näy tarvivan mitään. Tällä on selkänojakin vedetty. Ihmekös ei sit tarvi. Tätä tarvii selkänojasta. Siellä on oikein kunnolla lähtenyt. Ja sitten toi täytyy vetästä kunnolla. Joo, mulla on 4 tommosta nyt täällä sitten, niin aletaanpas sitten, kuulkaas, hommiin. Saatte olla mun seurana. Tori, täällä ollaan. Mä en vetä sen niin kuin tästä kokonaan ympyrää edestä taakse, koska epäilen, että en saisi siitä siistin näköistä. Noita paikkoja, mitkä tässä yhdessä tuolissa oli tuossa keskellä, selkänojassa, niin en aio poistaa. Mulla on muuten täällä nyt sitten tosiaan yksi teippaus irvistää. Huono homma. Täytyy sille tehdä nyt sitten jotain. Mäpäs teen sen nyt ensin. Heräsin ihan just hetki sitten ja eilen päätin, että tänään nyt sitten teipataan nämä tuolit. Niin nyt sitten teipataan nämä tuolit.
koska mä tykkään näistä ja mulle kelpaa tää teipattu. Ja nämä on mun mielestä ihan siistin näköiset tällain teipattuna. Että ja tärkeintähän se on, että mulle kelpaa. Se on sitten ihan sama, jos joku siihen istuu ja sanoo, että en halua istua tässä sun tuolissa, kun tää on ruma, niin seisu sitten. Jep, siellä on meitin Emmalla nyt tänään syntymäpäivä. Korttia ei ole vielä saanut, kun ei olla nähty. Ja todennäköisesti sitten nähdään kyllä nyt sitten huomenna tai täytyy katsoa, että justiin kysyä siltä, että nähdäänkö, että panko postiin, kun en kävele kyllä niillä. Mä menen sinne viimeistään tiistaina sinne kylälle, mutta mä en kävele niille siinä. Mulla ei varmaan aika riitä sinne kävellä ja höpötellä hetkeä. Niin kun hoidan niitä muitakin juttuja, niin pistän sitten postiin. Mutta sieltä juu, rouva täyttää 31V. En tiedä sanoinko sen äsken. Unohdin jos sanoin. Nyt lähdetään selkänojaa tekemään. Emma tuossa sitten laittoi mulle just viestiä, että olisiko mitään saumaa, että lapset tulis, jos haluaa vielä auto perjantaina, niin että lapset tulis mummulaan, kun se kaverinsa kanssa viettäisi sitten synttäreitä ensi perjantaina. Ja minä sitten, mä meinaan Emmalle juuri tuossa puhuin, kun se puhui, että joka päivä on jotain, että kun ei jaksaisi. Mä nauroin, että juu, että mulla taas on sillä lailla, että kun jonain päivänä jotain on, niin se on jihuu. Niin pistin sille vastauksen, että vartoo, mä katson tuosta mun täydestä kalenterista, että onko mitään ensi perjantaina. Eihän siellä ollut siellä tyhjässä kalenterissa ensi perjantaille yhtikäs mitään. Mutta tosiaan, hän saa nyt sitten mennä, jos kaikki menee suunnitelmien mukaan, niin saa mennä nyt sitten juhlimaan synttäreitään, tai missä sitten juhlivatkin, niin saa juhlia synttäreitään. Lapset tulee kvartetti mummulaan. Toi oli liian lyhyt, sepas meni hölmön näköisesti, jos vähän skarppaisit, Tarja. Täytyy katsoa, niin vedänkö mä sen. Mä taidan vetää sen päälle tohon, koska se... Onko toikin liian lyhyt? Nyt mä vedän ton nyt tohon ja katsotaan miltä näyttää. Joo, mä vedän liian lyhyitä. Tuohon nyt sitten vähän paikkausta. Semmosta tosiaan ei mulla oo kauheastikaan toimintoa. Ja hyvä näin. Mä tossa mietin, että nyt en marraskuussa, kun menee rahaa tohon joulun suunnitteluun, ja ensi kuussa menee rahaa joulun suunnitteluun ja toteutuksiin, niin mietin, että tammikuussa tempasen taas ton kuittisaun, että katon paljon, kun mulla menee niin kuin ruokaan. Et katon, kun nyt on niin paljon kaikkea muutakin ja näin, niin mä en rupee nyt laskeen, niin kuin, että mikä oli sitten se ruoan osuus. Mutta tammikuussa katsotaan, kun nyt kun se edellinen oli se, että parisataa kuussa. Kun mulla sitä autoa ei tässä ole, tämä on muuten ihan älyttömän hyvää teippiä. Tämä on todella niin kuin hyvä liima tässä. Blue Dolphin Tapes. Sininen delfiini. Teipin nimi. Juu, niin otan sitten alkuvuodesta taas. Katsotaan, että... Siinähän nyt tietysti täytyy ottaa huomioon, että hinnat on noussut, mutta en mä nyt niitä... Se ei niin paljon sitten siihen vaikuta. Niin katsotaan, että mitenkä Tarja,
Tarja tässä autottomana on ruvennut ruokaan laittaa rahaa. Musta tuntuu, että mulla menee ihan hirvittävän paljon vähemmän. Koska ei tule niitä ostoksia tehtyä joka päivä, kun mulla oli auto. Niin mä hyppäsin kylällä, vaikka mä yritin sitä miettiä, että polttoainetta kuluu ja kävin harvemmin, niin hyppäsin kuitenkin kylällä niin kuin aika usein. Ja tietysti silloin kun liikuin, niin kävin myös ostoksilla. Mä luulen, että mä saan sen siitä 200 putoon. Mutta katsotaan. Se on todella hyvää teippiä, siis todella tarttuva tää liima. Mä en ole missään aiemmassa näin tiukkaa liimaa, että niinku, on todella niinku nappaa sormeen kiinni. Tämä pysyy kyllä näissä tuoleissa sitten varmasti hyvin. Koska joo, siis yksi vaihtoehto olisi sitten näihin tuoleihin toi kannas päälle. Mutta minä en osaa neuloa ja sitten teettäminen on kallista, ei mulla ole rahaa semmoiseen. Ja tää on semmoinen Tarjan vaihtoehto. Vallan mainio, todella näpsäkästi nyt tarras. Tarras, luulisin, että nyt pysyy nää istuinosan noi sivukki, että ei lähde sieltä. Selkänojaa, tää on täältä ylhäältä rikki. Ja mä luulen, oho, hän lähti vaan puolesta välistä. Mitä se tollain? Siinä on noin tiukka. Kattokaa, siinä on näin tiukka tää liima, että kun mä lähdin tosta, enkä huomannut, että se ei ottanut täältä irrottanut, niin se repi vaan puolet. Se jäi se liima siihen. Se saa nyt mennä sitä hukkaan. Niin, en mä koko selkänojaa vedä, koska ei tarvi. Mä teen sitten sen mukaan, kun on tarvetta. Mutta, mitäs tässä? Mietin tossa, että pyydänkö saikkua lisää tohon, jos se jatkuu samanlaisena toi peikkeri. Kunnes pääsen ortopedille. Sitten mä mietin sitä, että onhan meillä Vammalassa ortopedi onhan. Ettei tarvi lähteä junalla bussilla Tampereelle. Ja siellä mennä sitten bussilla ja päästä sairaalalle asti. Koska se on täysin uutta mulle. Onhan mä lapsena sitä tehnyt, että on liikuttu bussilla, kun ei ajokorttia ollut. Ja Tampereella on niin kuin lapsuuteni elänyt. Mutta hankalaa. Saa nähdä sitten. Kyllä mä luulisin, että meillä täällä on ortopedi Vammalassa. En tiedä, jauhanko ihan kukkua. Johan toi irvistää tuolta teippaa. Siihen täytyy vetää teippi, jos se kerran irvistää, ettei vähän irvistää enempää. Tää on nyt vähän kuin osa on mattaa ja osa tämmöstä kiiltävää, mutta hän on vallan hieno. Kyllä mulle kelpaa. Aha. Sain tämän tuolin nyt. Tässä on nyt tää selkänoja ja se on nyt ehjä tuolta. Vähän näkyy noi. Eikö se vaan muuten valoa peilaamatta, että näkyykö noi teippireunat. Ja täältä se selkänoja on ei ihan mennyt tasaisesti, niin siellä on nyt vähän ryppyä. Mutta näin, mulle kelpaa vaikka ryppyäkin. Tämmösiä. Nyt mä jatkan tässä, mulla on pari tuolia vielä. Sain teipattua tuolit. Teippasin vähän sillain Tarja-tyyliin. En ole mikään perfektionisti, anteeksi kun en kattonut edes kameraa ja kuvasin mitä sattuu tuossa. En ole mikään perfektionisti näiden kanssa. Tarkoitus oli vaan saada toi rikkinäinen osa piiloon. Ja nyt on 4 tuolia taas iskussa. Osassa on vielä sitä vanhaa pintaa näkyvissä. Olisi tietysti ollut viksumpaa vetästä se kokonaan, mutta
Mitäs tänään muuta? Tää pöytä tarvitsi. No mä en kyllä nyt. Niin. Kun ne pikkuhirviöt tulee perjantaina, niin mä en kyllä laita tuota joulujuttua vielä. Voisin laittaa, no ei kannata kyllä laittaa ihan pöytäliinaakaan. Olkoon pöytä nyt paljas. Mulla on toi palkinto tossa ja sit mulla odottaa täällä tämmönen kaitaliina. Jouluinen täältä tämmöstä huopaa. Mun täytyy noi tsekata, että onks niissä ruokatahroja ja pyyhkästä ne jollain pyyhkeellä pois. Sitten mulla on harmaata, no siellä oli harmaa toisellakin. Kaksi harmaata ja kaksi punaista tämmöistä tablettia. On tarkoitus pistää tähän pöydälle, että on nätti, mutta tota, kun ne tulee ne lapset ja syödään, niin noihin likastuu ihan väkisi. Niin mä en laita niitä vielä. Mä pystyn olemaan se viikon kyllä ilman niitä. Niin tota, mun täytyy laittaa ne johonkin tuohon sivuun. Varmaan pakkasen päälle, mä luulen, en tiedä. Ah, no, mulla on tuolla kirjahyllyn pätkässä kaappi. Mäpäs vien nää sinne. Ja sit mulla on tota, mulla on yksi tämmönen, mä oon saanut tän meidän Saanalta, mun Kuopukselta. Tää on siis tämmönen valonauha. Rautalankaa laitettu. Ja tää on suht lyhyt, niin tähän tarvis keksiä joku sopivan pieni kippo. Tai tota niin, joku paikka, mihin mä sen laitan, koska mä tykkään tästä hirveästi. Mulla on tuo keittiössä se yksi pikkuvaasi, missä mulla on toi pulloharja ja sitten toinen tiskiharja, niin mä ehkä otan sieltä. Mutta nyt on noin laitettu piiloon, pöydän kyllä pyyhin ennen kuin lapset tulee, koska onhan se nyt kiva olla siisti. Palkinto täytyy siirtää siitä johki. Mulla on tuo lattialla tota noita. Mitä mä näytän? No nyt näkyy. Mulla on näitä jouluruokia ja tommosia täällä. Niin tota. Enkä ookin taitava. Osasi hienosti näyttää. Joo, niin ne oli kyllä tuossa viimeksi, ja lapset ei niitä tonkinut, kun tää on niinku oikeastaan se ainoa varastopaikka mulla noille. Ja ihan patterin lähelle en laita, meidän ei tokkari nyt vielä saanut noita pattereita lämpiään. Mä en tiedä, eikö se muistanut vai oliko siellä joku oikeasti joku vaikea juttu. Niin mulla on nää nyt, mä katsoin just, että voinko mä noita. Mulla on tässä tämmönen pieni nurkkaus, missä noi on noi joulusuklaat ja muut. Kun patterin lähelle mä en niitä halua. Ja sitten täällä menee jossain kohtaa menee jotain putkia sillä, että jossain kohtaa lattialla on lämmintä. Täällä on laminaatti. Niin jossain kohtaa on lämmintä. Niin mä ei sitten sekin kattoo. Eikä täällä oikeastaan oo muuta paikkaa. Siskon peti huone, mutta kun ne nukkuu täällä, niin ei tänne kasseja tuoda. Tää täytyy muuten nyt järkätä, tää siskon peti huone. Se onkin nyt seuraava, jonka mä teen tosta äkkiä. Hätsyn pikaa, saan sen siistiksi ja näytän teille. Hätäisesti tehty ja muumireppanat koki heittelykohtalon. Voi reppanoita, yhdeltä on jäänyt yö, kivennäisvesi. Ja noin mun täytyy kyllä laittaa uudelleen. Puhelin soi. Noni, kävin viemässä roskat. Nyt on roskisihan tupaten täynnä. On se nyt tiistaina, kun meille tulee roskapoika taas. Oho, kunto on niin huono, että kun tuo portaissa pari kerrosta veneen, niin sitten näin mä puhkuttaa. Hyvä minä. Mutta nyt viedään paperit, metallit ja pari lasia, lasista juttua. Käydään heittämään ne tuohon keräykseen. Mä oon ihan ihmeissäni, että mä sain tänään tämmösen spurtin aikaiseksi. Mä sitä eilen suunnittelin, kun oli pimeä, että huomenna kun on valosaa, niin teen sitten varmasti. Mutta hyvä, hyvä. Tässä sitä tehdään. Oho.
toi houkuta. Kuopukseni Saana soitteli tossa ja juteltiin jonkun aikaa ja oli kiva höpötellä. Mulla on muuten hieno asu. Mulla on tää pitkä villatakki, alla teepaita, shortsit, jalassa kumisaappaat. Ja tää villatakki ei mene ihan kiinni. Ja nyt kun mä pudotin ton kassin toiseen käteen, niin se on tuolla auki, mutta täällä kylällä niin voi melkein kulkea vaikka yöpaidassa. Olen joskus tuossa niin kuin tien toiselle puolelle mennyt ihan kesäaikaan yöpaidassa koiraa pissattaa. Yleensä ollut myöhäinen ilta, että viimeiselle pissatukselle siihen. Niin kyllä täällä maalla voi kato sillain mennä. Ei haittaa. Nyt kun palataan tosta, niin katsotaan sitten posti. Onko tuonut meille mitään. Ihana hiljasta. Autojen ääni kuuluu koko ajan, kun tuossa on iso tie ihan lähellä. Mutta tässä kylällä ei ajele kukaan. Mutta nyt mä pistän paussille, että saan heitettyä nämä jutskat tonne. Palataan kohta. Noni, nyt on villatakkikin kiinni. Täällä ei ole enää tuossa keräyksellä tavallista roskista, että voisi tuon muovipussukan sinne pudottaa, missä oli metallit, mutta viedään se kotius sitten. Toi on nyt tosi harmi toi kierrätys, kun mulla ei ole sitä autoa, niin mä en pysty nyt kierrättämään pahvia ja muoveja, ja mua harmittaa. Meillä tässä ei oo sitä kierrätystä, ja mä kun en voi laskea sen varaan, että mä pääsen jonkun kyydillä ja lastaan ensin sen auton noilla, niin mä joudun ne pistää roskikseen ja sydän itkee. Mutta toivotaan, että se yleistyy toi pahvi nyt ainakin. Muovikin olisi tosi kiva, mutta jos me teille pahvin keräyksen saisivat. Mutta täytyy katsoa, mitä aika tuo tullessa. Nyt mennään kattoo 2 päivän takainen posti. Tuliko sitä? Voi olla, että se on tyhjä. Sen näkee kohta. Jaha, aurauskeppi on siitä lähtenyt. Hirveen mielenkiintoista täällä tapahtuu ja näkyy. Ai ai. Jees, mennään laatikolle. Palataan kohta. Suomen Kuvalehti tuli vielä, vaikka ei olisi pitänyt tulla. No, ei se mitään. Mä oon sen kuskannut tonne naapuriin luettavaksi, kun se on... No se on ajankohtaisia aiheita ja näin, mutta toi mun keskittymiskyky on niin huono ja sitten ei aina halua kauhean vakavia asioita miettiä. Mä oon siitä ristikkoa vääntänyt, siinä on tosi vaikeat ristikot, mikä on tietysti niille hyvä, jotka paljon tekee ristikoita, että on haastettakin. Niin sitä yleensä vähän väännän ja sitten vien tonne naapurille, että siinä on sulle taas luettavaa. Ja jotakin muutakin postia siellä oli. Mutta katsotaan, mennään kotiin. Jätin avaimen oveen. Meillä on niin tää semmonen luotettava tää meitin rappu, että täällä ei kukaan mene toisten kämppiin ilman lupaa ja muuta, mutta eihän sitä nyt koskaan voi sillä lailla sanoa, että kaikkeen voi luottaa. Aina voi tulla muita ihmisiä käymään ja muuta, että sen suhteen. Sitä luottamista ihmisiin, kun tuossa puhutaan, niin mä oon aika skeptinen ja oon oppinut just sen, että älä jätä kaupassa rahapussia kärryihin, kun lähdet jotakin hyllystä valitsemaan ja tämmöistä, että tilaisuus tekee varkaan ja
ihmisiin ei voi sillä lailla luottaa, että aika skeptinen on näissä tämmöisissä, mutta hyvä on tietysti uskoa siihen hyvään ihmisessä. Mutta hei, palataan, kyllä mä tänään vielä jotakin tänne höpötän. Nyt mä katson postit. Tuossa yhdistelin noita pätkiä, videopätkiä videoeditorilla tässä puhelimessa ja ei tallenna, että menee sen ruljanssin läpi, mutta ei tallenna. Ja sitten tajusin mennä tyhjentämään tuon gallerian roskiksen, se auttoi. Mulla on siis puhelimen muisti aika täynnä ja mä en tiedä mitä mä sieltä poistasin. Mä yritän nykyään poistaa kaikki niin kun NS-turhat heti pois, WhatsApp-viestejä pyrin putsailemaan heti pois ja että tämä jaksaisi tämä muisti nyt eteenpäin mun kanssa. Soppa oli hyvän kokoinen, minkä tein perjantaina. Sain sitä eilen yhden semmoisen pikkukulhollisen ja tänään lämmitin 2 kulhoa, söin ruisleivän kanssa, oli hyvää. Se makaronipata, sitä mä pakastin silloin perjantaina vielä, mulla ei ollut mitään rasiaa, mä pistin pakastepussiin. Eli mulla on siellä niin kuin semmoinen se pienempi margariinirasia ja sitten pakastepussissa makaronipataa. Et siellä on ruoka-annokset sitten, isompi ja pienempi, niin pakastettu, ja toi soppa, sitä nyt jäi, taitaa suurin osa lientä, mutta sen kyllä siihen jotain sattumia on, ja ruisleivän kanssa menee sekin. Posti katottu, Suomen Kuvalehden ristikko on sikavaikea, lehti lähtee taas vajaalla ristikolla tonne alakertaan, jossain vaiheessa varmaan huomenna heitän, ja eipäs tässä muuta. Hyvä, että sain jotain tänään tehtyä. Toi rappu mun tarttis pestä, kun mä oon sitä luvannut tehdä. Saunassakin voisi joku päivä käydä. Mä tykkään saunoa, mutta jotenkin on vaan nyt sitten tällainen tää mun päänuppi semmonen, että ei oikein saa itsestään kauheasti irti. Jep, just niin kuin toi tuolien teippailu, niin mua ei haittaa, että sinne jää niitä ryppyjä. Mutta sitten taas kun mä ajattelen, että jos mä tekisin jotain työtä, niin kyllä mä sen tekisin sitten eri lailla. Mutta jotenkin täällä kotona mä voin oikaista aika mukavasti asioissa. Eilen sain sen verta vielä höpöttelen, kun en ole tässä vielä tällä videolla höpötellyt yhtään. Niin sain siirsin kaikki meikit tuohon ikkunalaudalle. Koska nyt on toi talvi ja siinä on toi verho edessä, eikä tuu semmoista kuumaa aurinkoa sinne, niin ei mitkään lämpiäkään. Niin mulla on nyt sitten noi vihot tuossa vähän eri lailla mukavammin kopiokoneen vieressä. Ja kynät on tuossa pöydän ääressä. Ja meikäläisen toimisto on ihan kivan oloinen siinä nyt, että tykkään. Hirveästi siinä ei ole työtilaa, koska mulla on siinä toi tulosti ja tietokone ja toisessa päässä on toi laatikosto, mutta kyllä se mulle riittää. Mutta hei, taidan tänään sunnuntaina laittaa sinne YouTubeen, eli tänne, kun nyt katselet tätä. Eli julkaisen tän sunnuntaina. Olipa vaikea taas. Ei. Jotenkin on niin semmoista aivosumoa. Mutta tosiaan, niin, sitä piti sanoa, että hei, ei enää montaa, kun on 700 täynnä. Eli hei, tilaa, jos oot tänne asti jaksanut katsoa, tilaa ihmeessä. 700 tilaajaa, arvonta, palkinto on melkein valmiina tuolla. Tykkää, kommentoi. Kun mä saan tuon arvonnan tuosta hoidettua, niin sit mä rupean taas kattoon jossain vaiheessa niitä hyvän mielen posteja teille. Teen varmaan tuossa muutaman valmiiksi sitten. Mulla on vähän suunnitelmissa, niin mä luulen, että mä teen valmiiksi muutaman. Ja tämmöstä on luvassa. Eli kommentoin neille jostain videosta nappaan
nappaan jonkun kommentoija ja pistän viestiä ja pyydän osoitetta. Mutta tämä höpötys riittää, toivottavasti oikeasti olette jaksanut katella. Ja kiitos, kun jaksatte katella. Tämä on aika häkellyttävää, että mun jutut ja höpötykset niin kuin jaksaa viihdyttää jotakuta. Te olette ihania. Muista, että sinä oot ainutlaatuinen ja arvokas ja ihana. Moikka, ihanaa alkavaa viikkoa!